Big Mac ranskalaisella iso kokis. Moi. Moro. Aina ajoissa. Moro. Moro. Moi. Moro. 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 Henskelit ja kaikki. Ne löytyy. Tarviaan. Täällä on. Kaikki on vuosissa. Vaan vedosta. Kohta mennään. Kohta mennään. Suomalainen koira ja aamukakka. No niin, nyt vaihtui paikka. Nyt on, nyt lähdetään. Eka paikka käyty läpi jo. Ei löytynyt tuota laitavaa Viljamaa. Ei löytynyt Jani, niin sieltä vaihdetaan paikkaa ja katsotaan, jos seuraavasta paikasta tulee koira ajoaikaisesti. Koira haki noin kriittiset paikat ja vähän enemmänkin. Ei ole missä, ei ole tässä jänistä nyt. Täytyy kyllä toivoa, että seuraavassa paikkaa tärppäisi. Nyt on makkarat syöty ja aamukahvit juotu nuotiolla, niin se on aivan mahtavaa. Ja mä voisin tietysti laittaa tän turvavyön tästä pikkuilijaa kiinni. Missä on ollut käsijarrupalta? Ha ha ha.
on. Niin. Sä haluat mennä nyt, niin takula yllätyt. Mennään. Se ei pysty niin rentoutumaan enää sitä. Mä sanoin just äsken, mä sanoin tossa autossa äsken, kuitsi just toi hyvä. Joo. Niin mä sanoin, että niin kauan tää tilanne on se, että Teemu on tämmönen jäykkää hiljelmä, kunnes toi ajo tulee. Niin, no, kyllä aina näin. Sanotaan, kyllä mäkin sanotaan, että se tilanne rentoutuu, kun on sata varma yön jälkeen. No, onks nyt? Niin mä no, sitä nyt näyttää vaan tosi hyvältä. Mä sanoin no, äsken, niin, että inottiks koiraa. Joo, nyt pärähti ajo käyntiin tuossa. Loppu kahvinkeitto siihen. Tuolla ajelee. Mikä tosta äsken mainita jo. Meillä on ajo nyt päällä tuossa. Ensimmäinen ajo. Vähän loittoneen nyt tällä hetkellä vielä, mutta varmaan kohta kääntää takaisin, niin ollaan valmiina. Moikka! Onko se mettäjänis vai rusakko? Aa, mettäjänis, joo. Tuossa siihen 10 minuutin päästä siihen risteykseen. Okei. Okay. Selvä. Hyvä. Kiitos. Moi. Tämä tuolla on iso tie, mihin se nyt meni. Mutta se tulee tästä takaisin. Tuossa on se makuupaikka. Mistä se lähti, se ajo? Se lähti tosta. Eli suoraan. Tästä noin muutama sata metriä vasemmalla on käännös. Niin jäät siihen passi. Lähden se Juho mukaan. Joo. Se saattaa olla tulossa, jos... Laita sitten GoPro päälle, kun se ajo kuuluu. Ajo päällä tuolla. Aika lähet lähti tästä notskipaikkaa, niin semmonen 150 metriä ehkä. Koira tossa vähän aikaa tuusas sitä ja just kerkesin mennä paskalle tietysti tapani mukaan. Ja sit se ajo pärähti käyntiin. Nyt on äijät saatu hyvin leviteltyä passeihin. Tässä vielä haistellaan Jessen kanssa vähän meidän lokaatio. Koira ajoi sen suoraan tästä tonne Kilsan päähän isolle tielle. Nyt äsken oli pieni hukka, nyt se löysi sen taas, että mihin suuntaan se oli lähtenyt. Ei muuta kuin odotellaan. Täytyy mennä siis passiin mennä, ettei tää mikään erään kävi. Niin, siis jotain riistaakin täytyy saa sitten. Joo, kyllä sitä ajaa edelleen.
saa sen. Kyllä se joku saa. Mene suoraan niin passi. Jesse tai Teemu passi. Ellei käännä. Voi vielä kääntää tänne päin. Katsotaan. Koira teki hukan ja se nyt sitä tuolla selvittelee. Kertaalleen tuosta ajanut, itse asiassa kaksi kertaa ajanut läpi tuosta samaa reittiä. Me tultiin nyt tähän lähettyville katsoa, että jos se ajo vielä lähtee siitä, niin päästään sitten siihen pelipaikoille niin sanotusti. Mut katsotaan. Nyt on aika hiljasta, näin voisi sanoa. Korppi vaan laulaa. Isotie tulee tuossa muutaman sadan metrin päästä vastaan. Joo. Se on, ja sitten se kulkupaikka menee siitä isotieltä vielä parisataa metriä oikealle. Ahaa, mutta en lukannut tuossa vielä sinne käydä. Se on aika pitkä matka, mutta sanotaan näin, että jos koira vielä onnistuu tekemään tuon ympyrän sen kanssa tuolta tieltä, niin sitten niin sit se on meillä bussissa. Menkää siihen johonkin. Menkää sanotaan, että menkää valmiuteen, koira on nyt siinä tiellä, että jos kuulostaa, että se koira lähtee ajaa tänne päin uudestaan, niin sit juoskaa sinne vastaan, koska sit se ei saa päästä enää. Niin. Joo. Joo, okei. Okay. Moro. Se oli jo siunaus, että me saatiin se tulee takas. Se oli hirveä duuni. Mä en ole ikinä nähnyt tollasta, niin kuin toi pysyy tossa veesissä. Toi meni. Saikohan jypäsä vielä? Sai. Hitto, me luultiin, että sä ammuit monta. Jes, tuli luokan ajanissa ehkä surmansa. Koira-auto on märs iän märs. Joo, seuraavaksi uuteen paikkaan. Meillä tuli hukat tossa Ellillä ja Elli teki hyvät ajotyöt, mutta tuolla on semmonen vähän ehkä tampattumpi ura, niin sen uran reunaan sitten hävis jänis ja päätettiin nytten, että vaihdetaan paikkaa, turha meidän tässä on turhaa käyskennellä, jos kerran me jänistä tästä löydy. Pakitellaan nämä meidän UFO-alukset pois tästä, nämä piipittää. Hussika metsään.
se Mount Everestille käynnistää. No, mene. Lenne. Niin, nyt se on vähän turtuussa hajuista. Eli vähän. Se on vähän. Kaikki on koko ajan joka paikka. Niin. Tämä teema oli se uhanalaistunut pyy. Sitten ehti se. Sitten kävi sen verran ikävästi, että ensimmäisen ajon jälkeen, missä tuli hukat, niin Elli käyttäytyi vähän omituisesti ja jotenkin toi oikea takajalka oli selvästi ottanut kipeätä, en tiedä onko se jossain louhikossa tai jossakin tikku mennyt tai jotain muuta. Teemu sen käyttää varmasti tuossa lääkärissä, niin jäi vähän niinku jahtipäivä sitten kesken. Hienostihan se alkoi ja oli tosi mukavaa ja muutenkin ihan siisti päästä ulos, mutta sääli vaan koiralle. Koiran kanssa tuli tommonen takaisku. Mut ei mitään, me palataan heti uusiin seikkailuihin, koitetaan saada nyt täältä Sulatamaalta se jänis vielä teille, niin saadaan lisää materiaalia tubeen. Ei mitään, stay tuned. Viikko vierähtynyt edellisestä. Lähetti Teemun ja otin mun pojan tänne tänään mukaan ja tultiin pariksi päivää jänisjahtiin tähän vesijakoon. Viime viikosta sen verran Teemu voikin kertoa, että vähän kävi tenät koiralle ja ajo loppu kuin seinään, mutta mitäs siinä tapahtui? Se oli viime perjantaina jo Elli lopetti ajon kesken tosi oudosti ja sieltä tuli ääntä jotenkin vaisunlaisesti. Sitten sunnuntaina kun mentiin metälle, niin se aamusta taas näytti ihan normaalilta ajojänistä. Ehkä haukkutiheydessä huomasi vaan jotain eroa. Ja sitten se tieltä hyvin löysi sen ja sitten tuli hukat koira pois toiseen paikkaan. Niin täysin jalaton koira, että takapää oli tosi kankea ja muuta. Se paljastui, että anaalirauhaset oli tukossa. Että toi on tollanen, mitäs ajokoira, en tietää toi vaiva, mutta toi oli eka kerta Ellillä, kun ne vaivaa, niin eihän sitä tiennyt, että se vaikuttaa noin rajusti siihen. Kyllä. Nyt pitäisi olla kaikki kunnossa. Toivotaan, että ajo pärähtää. Kyllä, näin on. Heität sä elastinen vielä jonkun biisin tähän? Joo. Uusia muistoja. Elli paino tonne kaukaisuuteen. Suuntaan tien. Ja tuli jo tielle. No kattoo, meillä on jänis. Meni ohi. Hyvän kokoinen mehtäjäni. Hyvä! Hyvä! Se on täällä! Elli! Täällä! Hyvä! Ei tämän... Pidä kaveru. Elli.
No niin. Sellainen. Jyrki pääsi nasalta. Kävi sillä lailla, että se tuli tuolta, tuossa tuo risteys näkyy tuolta takana, niin se tuli tuolta vasemmalle, niin parikymmentä metriä, niin tuli tieltä vastaan. Ja hyvä eli. Mä yritin tuota Miloa saada tuohon mun viereen. No, jänis tulee sieltä vastaan, en pystynyt ampua. Ja Milo oli tossa tiellä. Katseltiin, kun se pomppasi tuohon mettään ja oltiin vähän lensärräpäät siinä, voi hittolainen, nyt se homma jatkuu vielä, mutta tota, se tuli tästä näin. Koira läheni tuolta noin, niin se päätti sitten tästä luikarella, että se ei paljon meidän sana kiinnostanut tossa, kun hölmöltiin ja juteltiin, niin tähän tuli ja tähän jäi. Yksi laakia vainaa. Eli aivan älytön duuni taas. Mahtavaa. Hieno homma. Tosi pitkältä se haki tuo yöjäljen. Me oltiin tuolla kilometrin päästä tulilla. Niin. Joo, meillä on pieni matka tässä nyt kävellä. Ja sellainen juttu. Lähdä takas autolle ja nuotiolle. En ole varmaan osunut toinen vuonna se paikka. Siinä se on. Onks se? Jäi. Kun mä näin vilauksen siitä, mä olin, älä vittu kato mua. Miten kato? Niin kun sä katsoit mua just kun mä näin vilauksen, että se tuli. Koiralta aika huikea ajo. Ihan jäätä. Niin no. Mut on hyvä passittaa. Niin no. No niin, nyt meni pää matala. Yes. Hyvä Elli, hyvä! Hyvä! Löytikö se? Yes! Löytikö se pupo? Jaa. Hyvä! Hyvä! Elli tänne! Elli, tuo tänne. Kehu vaan. Hyvä, Elli. Hyvä. Tuo tänne näin. Ei. Noni, riittää. Hyvä. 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 Hieno tyttö, hieno. Hyvä. Täällä. Noni. Sieltä tuli. Iso jänis. Se on ihan hyvä, kun rupeaa melkein talvikaralla. Hyvä, Elli. Hyvä, tänne näin, hyvä, tänne, joo, tänne näin, hyvä. No niin, ruvetaan jänishommat laittaa pakettiin. Joskus tää menee tälleen niinku Strömsössä.
että homma toimii. Tosi pitkä ajo Elliltä. Viime viikon loppuna oli vähän erilainen meininki. Oltiin koko porukalla, niin ei mennyt tulla mitään, kun Elliä vaivasi. Noin anaalirauhaset oli tukossa, niin yksi ajo saatiin silloin, mutta ei tullut tulosta. Mutta nyt tänään oli kaksi hyvää. Yksi vähän lyhyempi ajo, mistä saatiin jänis pois, ja nyt vähän pidempi ajo. Tähän on hyvä lopettaa. Me lähdetään Jyrkin kanssa vielä lintumetälle tästä ja palataan seuraavassa jaksossa.